No niin, tässä tehdään marja-aroniasta kylmäpuristettua mehua tämmöisellä Philipsin mehulingolla. Ja niin kuin näkyy, siellä on tavaraa. Mä oon tässä nyt tehnyt tätä jo ainakin 15 minuuttia ja ton verran sitä nyt on tullut. Siinä näkyy pinnalla tommonen pikkunen paksumpi kerros. Ja mä luulen, että se on rasvaa, mitä on näissä marjoissa. Taikka jotakin muuta sellaista ainetta, joka ei ole ihan pelkkään litkua nestettä. Ja se on tosi hyvää. Ja tosiaan täältä tää menee sisään. Mulla on tossa muovisäkillinen marjoja. Nää on ihan ilmaisia, kun käy tuolta vaan poimimassa. Ihmiset jättää niitä sinne puskiin aika mukavasti. Niin tänne tosiaan näitä laitellaan. Mä tykkään ottaa nää karat näistä irti, koska tai nää mitä nää nyt on, oksat, niin irti, koska toi kone alkaa vähän takkua, jos sinne laittaa tommoista puumaista aineesta. Tosiaan mä laittelen näitä tänne semmoinen pienen kourallisen ja sit mä laitan vasta ton koneen päälle. Ja mä en viittis sitä pitää koko aikaa päällä siitä syystä, että tossa on tää on periaatteessa mehulinko, on tän koneen nimi. Niin tossa on pyörivä sihti, ja jos mä laitan koneen pyöriin, niin se ampuu punaista väriä, mitä mulla on käsissä, niin tänne mun valkoisille seinille, joten mä en sen takia tee tätä silleen vauhdissa, vaan mä teen aina satsin kerrallaan. Ja sitten tosiaan tästä voi painoa, tällä voi tehdä melkein mitä vaan. Omenoista mä oon tehnyt kans mehua ja niin, no enpä mä nyt paljon muuten tätä jaksanut käyttää, mut silleen. Ja täältä tää lähtee. No, niin sitten taas uutta satsia. Ja toi mehu on niin vahvaa, että sitä ei voi sellaisenaan edes juoda. Ainakaan mä en pysty sitä juomaan. Vaan mä heitän vettä tietysti joukkoon ja teen tästä kunnon kannullisen sitten mehua. Ja sinne vähän palmusokeria joukkoon, niin tulee aika hyvää. Mä käytän tämmösiä, jonkohan mulla näyttää, no tästä vähän isompia, niin tän kokoisen, kun laittaa tohon asti mehua ja sitten loput vettä, niin tulee edelleen kyllä tosi vahvan makuisia. Nää marja-aroniat on aika vahvan makuisia. Ja nää on tosi vitamiinipitoisia marjoja. Näissä on kuitua ja kivennäisaineita ja silleen. Jeps.